Moi. Korona ei jätä meitä näköjään rauhaa. Aika vaikeita kysymyksiä on käsillä. Pitäisikö meidän sietää tiettyä määrää koronaa väestössämme ilman, että tehdään uusia rajoitustoimia? Toisaalta kyllä, koska riskiryhmät ja vanhemmat ihmiset on rokotettu ja sairaaloiden ylikuormitusriskiä ei ole. Toisella puolen on se, että jos lapset ja nuoret sairastavat tätä tautia ja jos niistä osa kuitenkin saa pitkäaikaisia, esimerkiksi neurologisia sairauksia sen seurauksena, niin onhan se aikamoinen ongelma. Jos näitä uusia rajoituksia ryhdytään taas asettamaan, niin kysymys tällaisesta koronatodistuksesta, koronapassista nousee uudelleen keskusteluun. Sillähän tarkoitetaan sitä, että ne ihmiset, jotka ovat sairastaneet taudin tai joilla on rokotus tai tuore negatiivinen testitodistus, voisivat päästä joihinkin sellaisiin tilaisuuksiin, konsertteihin, ehkä ravintoloihin, teattereihin, näyttelyihin, muihin, joihin ne muut ihmiset, joilla ei näitä ole, ei voisi päästä. Tästähän keskusteltiin keväällä ja alkukesästä, mutta välillä hän on näyttänyt siltä, että mitään tällaista ei tarvita, koska voidaan avata yhteiskuntaa kaikille. Silloisessa keskustelussahan demarit ensin torju ideologisista syistä tämmöisen koronatodistuksen. Onhan se niin väärin, että jotkut vois päästä johonkin, kun ei kaikki vois päästä kaikkialle. Mutta ymmärrettyään, että tämmöinen klassinen sosialistinen tasa-arvokäsitys nyt ei hirveästi sovi nykypäivän Suomeen, niin ne asettu sille kannalle ja myös koko hallitus, että kyllä tällainen voidaan ottaa käyttöön, mikäli siihen on oikeudelliset edellytykset. Oikeudellisilla edellytyksillä tietysti tarkoittaa sitä, ettei se olisi vastoin perustuslakia. No mä en ymmärrä, miten se voisi olla vastoin perustuslakia, kun ei se ole muissakaan Euroopan maissa, missä sielläkin on yhdenvertaisuus voimassa. Ja kun se on matkustamisessa mahdollista ja kun siinä tuettaisiin taiteilijoiden ja yrittäjien mahdollisuuksia toteuttaa heidän perustuslaillisia oikeuksiaan, eli oikeutta työhön ja elinkeinovapautta, niin miten se voisi olla perustuslain yhdenvertaisuussäädöksen vastaista, koska onhan asiakkaiden terveyden suojeleminen erittäin hyvä peruste asettaa asiakkaita erilaiseen asemaan. No, joka tapauksessa ministeri Henriksson lupasi, että nyt selvitetään nämä oikeudelliset edellytykset. Mutta mihin se selvitys on jäänyt? Hei Henriksson, selvitittekö te ja mihin se on jäänyt? Mähän olen sitä mieltä, että on hyvä varautua kaikkeen. Ja näin ollen meidän pitää olla valmiita myös tämmöisen koronatodistuksen käyttöönottoon. Ja jos se vaatii lainsäädäntötoimia, niin tehdään ne pykälätkin, jotta sitten, jos tilanne tulee sellaiseksi, että joudutaan taas rankkoihin rajoituksiin, niin voitaisiin pitää yhteiskuntaa auki ja toiminnassa niille ihmisille, joilla on esittää tällainen koronatodistus. Se olisi mun mielestä tärkeää ja hyvää. Eli hallitus, missä se teidän selvitys viipyy? Ei muuta. Moi!